Ja moikka vaan kaikkia, tervetuloa seuraamaan tätä sekä huomista päivää. Meillä on tulossa tosiaan Herbajuuso. Ei, tosiaan mä näin tuoltakin. Meillä on tulossa Herbajuuso käymään ja me tullaan pitämään hauskaa ja mä tuun saamaan sitä aikaisen joululahjan nimittäin uuden puhelimen kuulema. Mutta hei, ei muuta kuin tervetuloa meidän messiin. Tästä tulee hyvin mielenkiintoista. Tähän meni hyvin. Juuso mulle just soitti, että kun se oli Jyväskylän asemalla, se oli vissiin unohtanut kamansa melkein, se oli mennyt hakemaan takaisin paikaltaan niitä. Ja juna oli lähtenyt liikkeelle, eli Juuso on tällä hetkellä menossa kohti Hankasalmea, ja meillä ei ole mitään aavistusta, miten me saadaan nyt Juuso Jyväskylään. Miten tässä aina voi käydä näin? No, lähdetään selvittämään, katsotaan miten käy. Mitä tapaa? Tutustuu paikallisiin. Jäskähti jonkun gängin löys tuolta. Joo joo, siinä oli Renault Clio kaverilla oli kaksi viikkoa sitten saanut kortin ja heittivät tossa linttaa. No. Mutta täällä vihdoinkin anteeksi oikeesti. Ei mitään. Koska... Juuso saatiin haittua turvallisesti Hankasalmelta, jonka jälkeen koko matka me vaihdettiin kuulumisia. Me ei oikeastaan edes oltu nähty pitkäaikaan kahdestaan. Viimeksi taisi olla jopa Tokiopoikien aikana, jolloin me seikkailtiin Japanissa. Aika lentää. No niin, viimein eksyttiin takaisin tänne kotia ja... Kiitoksia Juuso. Tuliaisista. Ei mitään. Nää on nyt tämmöset aikaiset joululahjat. Mä toin Joonalle, siis voin esitellä itse, toin heille kaksi kulhoa. Nää on siis tämmöset niinku ajateltu vähän niinku raamenikulhoiksi. Ja mätsävät tikut, ei sen kummempaa. Oi ja mahtavaa. Sit vähän jotain, missä voi täyttää. Ja sit jotain, millä nää voi kuvata esimerkiksi. Eli siis kyllä. Mä toin tän sun uuden puhelimen. Ai pisteen. Ole hyvä, ole hyvä. Mä haluun nähdä, kun sä avaat ton, koska mulla ei itsellänikään oo tätä. Eli siis OnePlus 5 se on ja... OnePlus 5T. 5T, okei. Okay. Siis mä oon koettanut itse asiassa mahdollisimman vähän tutustua tähän, koska mä haluan kaiken uutena niin kuin nähdä. No mä oon taas semmonen, että mä oon lukenut kaiken siitä. Ai jaa, no niin. Sä voit sit jeesata mua. Tietää, mä oon niinku kattonut niitten teaserivideoita kaikki ennen kuin tosta niinku tiedettiin mitään. Milli on kans aika utelias näistä uusista lahjoista. Nähtävästi. Niin, anna sä Millillekin. Vähän koiraruokaa. Nyt se yrittää etsiä niitä. Musta tuntuu, koska se äsken pureskeli sit pussiin niin. Joo, se tykkäsi ihan sikana niistä. Voi että. Mm. Se on nyt sun. Ole hyvä. Kiitoksia. Siinä on. Pidit aika tiukasti kiinni, mä ajattelin, että sä... No kun... Mua harmittaa, kun toi on niinku... Siis mulla ei itelläni oo tätä vielä. Tää saattaa olla Suomen ensimmäinen biisti. Oikeesti? Joo, se on mahdollista. Alkoi jännittää, mä en tiedä, mitä tää näyttää. Vitsi, tulee Nintendo Switch-video mieleen silloin. Totta! Itse asiassa Tokiopojatkin. Sanoit mulle sen edellisen puhelimen, sen 3T. Niin, 3T. Niin, se tuli multa kans. Niin, totta. Nyt se on vaan +2 siihen vielä. Voi että. Anne saa mun vanhan puhelimen. Haluatko sä sen? Tän takia mä oon täällä. Noin, ystäväni. Tää on paras hetki, tää on paras hetki. Nyt sitä ei oo täällä. Se on outoa, varmasti ettei se putoa. Apua. Oi! Oh. Kato nyt reunoja! Tsekkaa nyt reuna, vertaa siihen niitä. Noit niinku sivuja. Ja tuot yläpalkki, toi niinku puolet pienempi toi yläpalkki kuin kolmasossa. Ja ruutu on saanut lisää tilaa, nyt kun ei sitä alaa sitä home-nappia. Se on oikeastaan aika hämmentävä. Totta. Toinen mikä on muuttunut, niin sormenjälkitunnistin on nyt tuolla takana. Eli kun sä käytät puhelinta näin, niin sä voit vaan pistää sormen siihen. Niin älyttömän hyvä, koska nyt ei tarvi sitä, miten nykyään otetaan sinne. Miten toi toimii toi kamera, kun siinä on kaksi noita? Mä en oo ikinä nähnyt. Ai niin, sulla ei oo. Siis tässä on portrait. Tavallaan kuvia pystyy ottaa. Eli siis tää toinen kamera ottaa kuvan niin kuin susta henkilöstä tai henkilöstä, kenestä sä otat kuvaa. Ja toinen ottaa taustasta. Ja se irrottaa ne toisistaan. Se ottaa vähän niin kuin kaksi kuvaa ja se tausta menee ihan sumeeksi. Vähän niin kuin järkkäreillä. Vaikka 3T:ssäkin oli tosi hyvät speksit, niin 5T:ssä on vielä paremmat luonnollisesti. Mm. Ja pientä upgradea tehty myös 5T tässä. Joo. Eli siis niinku prosessori ja näytöohjaajat on parannettu ja muuta. Siis mietin kuinka pitkän matkan mä oon puhelimen kanssa tullut ottaa nopea ajan tuolta. Herra jestas, mikä... siis toi näyttää nyt, tiiätsä, tää oli jännä juttu. Mun on pakko sanoa, että siis tää on sun vanha puhelin, eiks näin? No. Joo. Mä katsoin mun vanhaa Note 2, Samsung Note 2, ja mä muistan ajatellen, että en mä puhelinta tarvi enempää. Ollaan tultu niin pitkä matka oikeesti puhelinten suhteen. Niin no. Tosiaan, sulla on punainen spessukuori, pistä kiinni vaan. Super Mario kuoret, vitsit. Tää on niinku lähimpänä mitä voi olla Mario kuoret tossa. Totta. Ehkä mä tussaan siihen joku M:n. Sä voit... Oh. Kuhan sä oot Anneli.
mä oon nähnyt sun Disney-piirtelyvideon, niin mä en hirveesti luottaa siihen. Vitsi, toi näyttää siistiä. Se sukee jotain. Oi että, tää on maailman ihanimman näkö. Tsekaskaa, tää on ihan Joonan näköinen. Eeaa! Ei, ei! Milli innostui aavistuksen liikaa uudesta puhelimesta, joten me päätettiin käyttää sitä linkillä ja samalla kokeilla dronen lennättämistä, joka on mulle muuten ensimmäinen kerta. Se nousee hetkeksi. Mamma, kiinto! Kun ollaan tommosta kapulaa lennätelty, niin mennään sisälle pelaa. Se on joo. Todennäköisimmin. Ja niinhän siinä kävi, että me pelailtiin myöhään yöhön, kunnes koitti aamu, jolloin meidän oli tarkoitus lähteä Helsinkiin OnePlus 5T-puhelimen lanseeraukseen. Kato nyt se kattoo isoilla silmillään tuolta. Mene muualle siitä. Viimein bussissa mä pääsin käyttämään Juuson antamaa puhelinta, ja me kokeiltiin muun muassa portrait-ominaisuutta, ja hyvältähän se näytti. Muuten tuli lähinnä pelattua Hearthstonea tai katsottua jääkiekkoa. Hyvihän tää vehe toimii. Perille päästyä me syötiin, ja sen jälkeen mentiin Elisa Kulmalle puhelimen lanseeraukseen. En mä tarvi mun logoja, ja mä saan jo pizza. Mitä sä teet pohjoisista? Mitä sä teet? Logaat se. Miks et saa pelaamassa Odysseeta? Mä just kompliittasin se. Oikeesti? 100%. Etkä? Joo. Käden. En usko oikeesti. Tokio pojat! Totta! Pitkästä aikaa yhdessä. Oli tosi mielenkiintoista kävästä paikalla ja samalla nähdä myös Samia. Visiitti jäi kuitenkin hyvin lyhyeksi, sillä jo pian mun täytyy lähteä takaisin kotiin Jyväskylään. Sä vähän liikaa ehkä innostut tästä kamerasta. Sehän on vain kamera. Mutta kun se on kovin kiintoisa. Pakko sanoa, että oli kyllä tosi kivaa. Oli mahtava nähdä poikia, Juusoa ja Samia. Meillä oli ikään kuin Tokiopojat jälleen pitkästä aikaa messissä kunnolla hengaamassa. Ja sitten sain totta kai tämän lahjan, uuden puhelimen. Tää on supermakee. Oikeastaan tässä videossa mulla ei ole enää mitään muuta kuin, että me tullaan palaamaan seuraavassa videossa. Ja kiitoksia lämpimästi vielä OnePlusalle puhelimesta. Mä en voi muuta kuin olla kiitollinen heille, koska ilman OnePlusaa mä en olisi ikinä käynyt ulkomailla Japanissa. Muistatte sen homman. Ja mistä me sitä tietää, jos vielä joskus on jotain samankaltaista luvassa. Mutta hei, me tullaan palaamaan seuraavassa videossa. Nähdään siellä. Moikka vaan kaikki!